Siellä huudetaan, että ei oo kylmä, hymyilyttää. Kyllä tämä Tampereen ihana aurinko lämmittää. Ja tosiaan tästä kun fuksit pääsevät kosken kautta, niin lähdetään omille saunoille. Ei tarvitse aivan vilustua kylmissään värjötellä täällä kosken rannassa. Hyvää vappua. Nyt nautitaan oikein olan takaa. Ei riitä, ei millään. Lisää on saatava. Ja täällä on viimeiset indeksiläiset kohta lähdössä koskeen, kunhan saadaan tuo jompikumpi kori takaisin. Aha, siellä on vielä lisää tulossa. Kyllä näitä riittää. Eli edelleen mennään tuotantotalouden indeksin killassa ja toivottavasti Mikillä on siellä hyvät oltavat siellä jonon perällä. Eli ei varmaan kestä muutamaa tuntia enää pidempään odotella siellä. Mahtavaa. Tosiaan Tampere on kuuluisa tästä jäynäkulttuurista ja meillä on itse asiassa pieni jäynä täällä henkilölle nimeltä Risto Nevalainen ja me odotetaan Ristoa tänne eteen ja me ollaan tehneet pikku tempaus Ristolle ja katsotaan, saadaanko Risto pian tänne linjoille ja katsotaan mitä tapahtuu. Hän saisi ilmoittautua tänne kastekorien luokse. Ja sieltä on saatu indeksiläiset takaisin maanpinnalle. Hymyilyttää. Eikä ole kylmä. Ei oo kylmä. Elikkä tosiaan jäynä kello kuulostaa todella hyvältä tällainen mikrofoneihin, niin kuin huomasitte. Eli tässä oli Tampereella tämmönen jäynä kilpailu. Ja Index sitten meni ja voitti tämän kilpailun, jonka johdosta he pääsivät ensimmäisenä koskeen ja saavat ensi vuoden kasteeseen asti pitää tätä jäynäkelloa, kilistellä sitä omassa kiltahuoneellaan. Täällä odotellaan, että päästään koriin ja kuulemma kylmä on jo valmiiksi. Katsotaan, kunhan päästään tuonne kosken pohjalle, niin jos se lämmittäisi pikkusen. Olen kuullut tämmöisestä tarua, että koski on lämmin. Ja katsotaan, kysytään, miltä se koski tuntui. Lämmintähän se on. Mitenkäs Indeksillä on sujunut tää vapunvietto? Index voittaa aina Penahan kaiken. se siinä viime hetkellä sitten keksi, että veti S:n hatusta ja koskeen mentiin ensimmäisenä, ei siinä. Sitten vaan sieltä vappurekan kautta saunaan lämmittelemään.
Ja sieltä peukku on noussut. YIT-korissa oikealla vieläkin tuotantotalouden killan Indeksin jäsenistöä. Fuksit. Elikkä tämän vuoden Indeksin viimeiset fuksit ovat menossa kastekoriin. Ja oikeastaan koskeen. Ja hauskaa näyttää olevan, mutta onko kauaa? Saa nähdä. Äsken tuossa mainittiin, että kylmä on odotellessa, mutta katsotaan miltä se tuntuu. Miltä se tuntuu? Ei oo kylmä, kuuluu huuto. Vähän epäilen, mutta... Tosiaan samaan aikaan tietotekkarikilta valuu tänne kastepaikalle ensimmäiset, eli he olivat jäynäkisassa toisia ja pääsevät tosiaan kastautumaan siis toisina. Tietoteekkarikiltahan on yksi Tampereen teknillisen yliopiston suurimmista killoista. Sisäänotto taitaa vuodessa olla jotain 100 päälle, eli hyvin paljon heitä on. Katsotaan, mitenkä tietoteekkarikilta, saako pientä ääninäytettä sieltä? Siellä on taas läjäpäin uusia teekkareita tullut, mutta päästäänkö heitä vielä takaisin? Ei päästetä näin. Mika lähettää heidät vielä kerran takaisin Koskeen. Terve menoa vaan. Hymy hyytymään. Ei näytä hymy hyytyvän millään, vaikka yritetään ottaa hymy pois. Ei vaan lähde. Ja viimeisetkin skumpat täällä lentelee. Huuto on kova. Saatan ottaa täältä pienen haastattelun vielä, että miltä se nyt oikeasti tuntui kaikista hyisevämmältä. No niin, otetaan pikku haastattelu täältä titeläisiltä. Eli kuka olet ja millä mielellä Koskeen? Moro, minä oon Jalluks ja helvetin hyvällä mielellä. No niin, ja Jallut lähtevät tästä Koskeen sitten seuraavaksi. Ja saa katsoa, että millain hymy hyytyy vai oletko ennen jo käynyt Koskessa vai nyt ensimmäistä kertaa? Ihan ensimmäistä kertaa. Eli olet fuksi? Kyllä. Mahtavaa. Miltä tuntuu tulevasta teekkarista? Tuleeko viisautta lisää Kosken jälkeen vai millain ajattelit? Tuskin tästä mitään viisautta saa irti, mutta... Mahtavaa. On se varmaan hauskaa. Ihan varmasti on hauskaa ja terve menoa vaan Koskeen. Eli tosiaan Index on kokonaan nyt kastautunut ja tietoteekkarit eli titeläiset lähtevät matkaan. Minulla on edelleen tuo Risto Nevalaiman hiukan hukassa. Missäköhän Risto tällä hetkellä majailee? Voisi tulla ilmoittautumaan tänne minulle kastekorien väliin. Ei näy vielä Ristoa, mutta mä veikkaan, että Risto tulee jossain kohtaa vielä tänne. Sieltä ollaan Index saatu pois korista. Jäynä kello on vielä täällä. Sitä lähdetään kohta saunottelemaan. Mutta nyt hetki, jota ainakin titeläiset ovat odottaneet, eli kastekori. Täällä ollaan oikein iloisella fiiliksellä, mutta vähän näyttää jännittävän. On tämmöistä pientä pelkoa ilmassa. Ei oo kylmä! Ei oo kylmä! Ei oo kylmä! Ei oo kylmä! Ei oo kylmä, ei. Kysellään uudestaan sitten kohta, kun pääsette takaisin. Ja tosiaan muistakaa, Bitwisein skumpparekka on meidän takanamme. Menkää hakemaan sieltä Kekkoskampauksen.
Täällä tulee vastaan titeläiset hyvällä fiiliksellä menossa kohti Korea. Ja täällä loput jonottelee jo. Sormet syyhyää oikein, että pääsispä tuonne Koriin. Ei hätää, ei tarvitse enää kauan odottaa. Kohta pääsette vähän maistelemaan skumppaa ja koskenkuohuja. Eli jäynäkilpailuissa toiseksi sijoittunut Tite, eli tietoteekkarikilta on saatu nyt tuonne Koskeen. Ja ensimmäiset teekkarit, tämän vuoden tuoreet teekkarit Titeltä. Ja peukkumies on armoton. Alas mennään, alas mennään. Pois ei pääsyä. Käydään katsomassa, täällä on tosiaan toisena Koskeen Tite. Katsellaan pikkusen fiiliksiä, tässä on viimeiset titeläiset edessäni. Ja titeläisten jälkeen meillä on täällä ilmeisesti kolmantena ympäristöteekkarikilta Yki. Täällä on aivan vappufiiliksissä. Otetaan täältä joku vappukansalainen. Millä fiiliksellä Yki on liikenteessä? Hyvällä fiiliksellä niin kuin aina. Minkälaisen jäynän Yki teki tänä vuonna? Yki teki biojätteestä viiniä tänä vuonna. Aivan. Eli jäynähän on tämmönen oikein hauska juksuttelujuttu, eli koijataan ihmisiä vähän uskomaan höpönlöpöä ja antamaan hyvää vappumieltä tai muutakin mieltä oikeastaan. Sieltä kajahti. Tosiaan, hei, odotappa hetki siellä, niin minulla on täällä tämä minun Risto Nevalaiseni, eli oikealta nimeltään Pekka. Eli Pekalle on tehty pieni jäynä. Eli Pekasta on tullut nyt Tampin myyjä uudestaan 20 vuoden jälkeen. Eli Pekka on allekirjoittanut Tampin myyntisopimuksen ja hänen on tehtävänä 10 tamppia myydä täällä Koskenrannassa tänään. Paikasta juotavaa, niin myöskin nälkäisille